Tämä video sisältää liiallista kiroilua ja yliliioiteltua asioihin reagoimista. Mikäli olet tosikko tai pienet korvasi ei siedä kiroilemista, lopeta videon katsominen tähän. Katsojaa on varoitettu. Tänään aiheena oleva asia vituttaa mua niin paljon, että mun korvaa alkoi sattumaan. Nimittäin toisten ihmisten kyky olla ymmärtämättä, ettei kaikki pidä ruuista, mitä pidetään ns. Perussafkana. Mä oon saanut pienestä asti kuulla suureen ääneen ihmettelyä, että sä et tykkää ketsupista, sä et tykkää suolakurkusta, mitä kummallista, sä et tykkää sulatejuustolla täytetyistä pekonilla käärityistä herkkusienistä. No en tykkää. Ne pekonit mä voin toki syödä erikseen, mutta kokonaisuutena toi setti ei maistu mun mielestä hyvältä. Mistä lähtien se on ollut joku vitun maailmanloppu, että mä en tykkää jostain asiasta, mistä sä tykkäät? Sitten ihmetellä, että miksi et muka tykkää? Ootko ees maistanut? Vitustako minä tiedä, miksen mä siitä tykkään? Jotkut maut ovat outoja, pahoja ja ei sovi mun suuhun. Ei sille sen filosofisempaa selitystä ole. Ja totta kai mä oon maistanut. Mistä muuta mä voisin tietää, että mä en muka tykkäis siitä? Ja toi jälkeen sanotaan, että Jusko käyttää maistanut ja käsketään maistaa vaikka jotain ketsuppia siinä kaikkien nähden. Tässä on sulle newsflash. Mua ei vittuukaan kiinnosta mihin sä uskot. Ja en todellakaan olla maista. Mä haluaisin, että mä vittu oksana tähän ruokapöydälle. Ihmisen pitää 10-15 kertaa maistaa outoa makua, että tottuu siihen. Mikä vittu järki siinä on, että mä väkisin syön jotain pahaa ruokaa ja turrun siihen makuun? Mitä mä yritän voittaa sillä? Miksi mä vaan vois syödä niitä asioita, mitkä on kolahtanut heti ensimmäisellä kerralla, mistä mä oikeesti tykkään? Liki kaikki mun kaverit yökkäilee korostetusti ääneen, kun mä ostan kaupasta Dr. Pepperia. En mäkään silloin olla pakottaa niitä dikkaamaan siitä. Mä toivoisin, että kaikki sais elää elämänsä kuten haluaa ja syödä just niitä ruokia, mistä itse dikkaa. Mut nähtävästi se on vaan niin vitun mahdoton ajatus. Perkele! Vitustako minä tiedän, miksen mä siitä tykkään? Ai vittu. Hoho. Mä oon oikeesti ihan lepponen jäbä. Oikeesti.